Hei Zeus, etkö voisi tehdä jonkun kuolemattoman ja tuoda hänet tänne Olympukselle? Ei. Etkö voisi tehdä jonkun kuolemattoman ja... Ei. Etkö voisi... Ei. Kiltti Zeus, olisi kiva saada joku uusi kasvo tänne. Hyvä ajatus. Kuka hän on? Anssi Nieminen. Terve. Vittu. Perse. Perse. Se lapsi, joka ensimmäisenä kuolee, on kuolematon Kari. Se lapsi, joka ensimmäisenä syntyy, on kuolematon Kari. Pistänpä Zeukselle vähän keppeä perseen. Miksei? Pysähdy, pysy siinä. Katso, ihana poika. Hänen nimensä on Herkku-poika. No saatana. Tule nyt Io. Kuka vittu sä oot? Mitä? Kivi pitää ottaa pois. Se ei sovi tuohon. Eikö? Ei! Okei. Se ei sovi tuohon. Mikä skandaali, että siitä Eurysteuksesta tulee muka kreikkalaisten skandaali, sankari. No näytä sille, Herkules! Hyökkäysaskel oikean, sitten harrautus! Olisikohan nyt paskaan paikka? No okei. Herkules! 10 minuutin paska! Ensin sinun tulee näyttää, oletko oikea sankari. Okei, jos ei muu auta. Hän antaa sinulle 10 tehtävää. Okei, jos ei muu auta. Jos selviydyt kaikista 10, olet sankari ja saat asua meidän jumalien luona. Okei, jos ei muu auta. Kyllä minä vielä näytän, että minä olen Kreikan suurin kangas. Tyhmä kangas. Ensimmäiseksi hän saa hakea minulle leijonan. Ja sitten kultaisen leijonan. Ja sitten kullikarvan. No niin, saatana. Terve sankari. Tässä minä olen, kaikkien aikojen rankari. Tervehdellistä margariita.